Bright Ideas, True Colors. Me luvataan kirkkaita ideoita, kirkkaita ajatuksia ja rohkeita valintoja. Meillä on 3 liiketoiminta-aluetta. Asiakas- ja mainoslahjat, brändituotteet ja tapahtumatuotteet. Meillä on tullut ihan uutena kansainvälisyys mukaan tähän toimintaan. Mennäänkin niin kuin yrityksen ehkä isointa kasvuloikkaa tällä hetkellä. AKK on se taho, joka Neste-rallia järjestää, ja heillä oli sitten tämmöinen tilanne, että piti äkkiä saada aikaiseksi tuotteistus. Tartuttiin tilaisuuteen, onnistuttiin siinä, ja meillä on nyt tänä päivänä sitten Neste-rallista merchandise-sopimus. Myös VRC lähestyi meitä. He on laittamassa omaa merchandise-puoltaan uusiksi, että he tahtoisivat, että High Peak Finland osallistuu myöskin kilpailutukseen. Osallistuttiin ja meille ilmoitettiin, että onneksi olkoon, sopimus on teidän. Ja nyt näyttää siltä, että päästään jopa monistaankin tätä osaamistamme muille areenoille. Tämä Business Finlandin kanssa tehty yhteistyö on mahdollistanut meille paljon asioita, joita me ei oltaisi osattu yksin tehdä. Se tuli iloisena yllätyksenä, että me saadaan apuja tähän maailmanvallatukseen. Siinä Business Finlandilla on iso osa. Olen Jukka Lylykorpi, kehitysjohtaja ja hallituksen puheenjohtaja yrityksessä High Peak Finland Oy.